Kyllä pakko katsoa tää Boomerin puheenvuoro. Nää kyllä mukava, kun ainakin mukava lyhyitä nää videot. Mun ei tarvitse tuntia perata näitä, puolitoista tuntia. Hei boom boom boomeri. Jäitä hattuun, ottakaa kuulisti. Mitä tämä tarkoittaa? Tämä tarkoittaa baby boom. Yhdysvalloissa 46-64 syntyneiden ihmisten. Ja itse sana tarkoittaa sitä, että kalkkikset, vanhukset, ottakaa iisisti, antakaa mun touhuta, mitä mä haluan. Jäitä hattuun. Boomereiden haukkuminen ei johda mihinkään. Eli... Meitä haukutaan. Ok, boomer. Eli se on kyllä niin hienoa sanoa, se herättää jotain käsittämätöntä raivoa jossakin ihmisessä, jos sillä, että se voi sanoa noin meidän takia ja bla bla bla. Eli vanhojen ihmisten, niin sanottujen nuorten mielestä kalkkisten haukkuminen ei auta yhtään mitään. Mä siis sekin, että jos joku sanoo zoomeriksi tai miksi tahansa, niin mä osaan suuttua sen. Me nuoret ollaan tulevaisuus! Et sä voi sanoa noin. Niin, muista olla minkäännäköistä reaktiot siihen. Yhteiskunta pitää rakentaa yhdessä, yhteistyöllä. Tällä hetkellä mun mielestä pitäisi meidän nuoren hallituksen keskittyä siihen, että ne panisi talouden kuntoon, lopettaisi juhlimisen ja imagon rakentamiseen ja laittaisi talouden ja koko tämän maan asiat. Ihan vitu hyvä pointti. Mun mielestä Suomen hallituksen pitäisi tehdä hyviä päätöksiä. Mä oon sitä mieltä, että vihdoinkin aika tehdä hyviä päätöksiä. Mutta myös sekin, että ihan syystä sua sanotaan boomeriksi, kun sä sössätät tämmöistä. Että kun se siinä onkin, että siis kun eihän, jos puhutaan jostain erilaisista syistä, miksi joku sanoo ok boomer tai muuta, niin nehän liittyy siis siihen, että on joku setämäinen tyyppi, joka alkaa sössättämään jotain asioita, mistä sulle ei mitään hajua tai käsitystä. Tai sitten se on täysin ulkona siitä todellisuudesta, mistä nuoret erää, niin silloin se sanotaan. Ei se ole siis semmoinen, että sä sanot vaan sen takia, että joku on vanha. Ei sitä sen takia sanota. Se on joku reaktio siihen, että mitä sanot. Niin älä ole semmoinen. Älä ole todellisuudesta vieraantunut vanha ikäluokatyyppi, joka elää menneisyydessä. Niin sitä sä voit välttää sen, että sua sanotaan boomeriksi. On olemassa kuulee vanhuksia, joita ei sanota boomereiksi. Että nuoret on vaan siellä, toi on based. Niin. Kuntoa. Tällä hetkellä nämä asiat ei ole kunnossa. Koko ajan rakennetaan vastakkainasettelua vanhempien ja nuorien välillä. Se ei niin kuin johda mihinkään. Mä en ymmärrä sitä koko asiaa, miksi pitäisi olla. Nuorilta voi oppia, vanhemmilta voi oppia ja silloin me saadaan nämä asiat luistamaan. Mullakin... Edelleenkin siis vastakkainasettelu nimenomaan saavutetaan asioita. Ehkä meidän kaikki ei pitäisi olla heikeliläisiä, mutta siis jos joku asia on jotain tällä hetkellä ja joku asia kyseenalaistaa sen tai on vastakohta sille, niin silloin se pakottaa sen staattisen asian muuttumaan. Eli se vastakkainasettelu muuttaa sitä asiaa eteenpäin, se kehittää sitä. Tai, no kehittääkö se sitä, tietenkin voi kehittyä huonoa suuntaan, mutta se ylipäätänsä kehittää asioita eteenpäin, tai ne et menee eteenpäin. Niin jos sulla on joku todellisuudesta vieraantunut vanha ikäluokan ihminen, jolla ei mitään ymmärrystä siitä, että minkälainen maailma tällä hetkellä on, ja se kun kertoo sille, niin se on hyvä asia, että se kertoo se. Miksi sen pitäisi olla kyseenalaistamatta? Jos joku, just niin kuin mitä me tiedetään nuorempaa ikäpolvea, kun joku boomeri tulee kertoa, no, ai sulle töitä, no, silloin kun mä olin nuori, niin mä menin siihen työpaikan eteiseen, ja sit mä olin silleen, että mulle ei töitä, ja sit se poma tuli silleen, ai sulle töitä, no, käydään allekirjoittaa paperit. Niin, se kun nuori on se, että faija ei toi mene noin tänä päivänä. No, mulla se meni näin, niin mun mielestä ihan täydet syyt vastakkain asetella tuossa tilanteessa. On kolme nuorta poikaa, 16, 20 ja yli 30-vuotiaat pojat. Kyllä mä heidän mielipiteitään kuuntelen joka päivä ja mitä he ajattelee asioista ja opin heiltä, mitä nuoret ajattelee. En mä niin kalkkisoo, että mä itse kuvittelen tietäväni kaiken. Arvatkaa, kuinka monta kertaa mä oon saanut kuulla kotona, että faija hei,
noin toi asia ei mene. On sitten puhu taloudesta, on sitten puhe ilmastonmuutoksesta, on sitten puhe vapaa-ajasta, on sitten puhe työajasta, niin aina mä saan kuulla, faija, hei, noin ei toi mene. Ja hei, arvatkaa, oppiiko siitä jotain. Jos mä suoraan sanoisin niille, että noin toi asia ei varmaan ole, niin silloin se menisi päin seiniin, mutta niiltä oppimalla ja näitä asioita kuun. Ja mitä, kun, mitä mä oon nyt Jalliksen videot aika monta kertaa kattonut, niin niistä puuttuu argumentit aika täysin. On vaan silleen, että asia ei ole näin. Ja sitten mä oon silleen, että no kiva tietää sun mielipide. siis vanhemmalta ikäluokalta mun mielestä on ihan kiva just kysyä ihan siis niiden omakohtaisia kokemuksia jostain historiallisista hetkistä, jotka on tietenkin aika värittyneitä. Mutta kuitenkin on kiva kuulla jostain ihan arjesta, että hei, tämmöistä meidän arkea oli, kun ei esimerkiksi ollut jääkaappia. Mua ei sillä ärsytä, että joitakin ärsytään semmoinen, kun joku se, silloin kun minä olin nuori, ei ole jääkaappia ja piti tehdä näin edes, että kun se, vittu ei kiinnosta, mulla on jääkaappi nyt, ei kiinnosta, mutta mua kiinnostaa, koska mun mielestä semmoinen niin arjen kuvaus on tosi mielenkiintoista erilaisista historiallista ajankohdista, tai aikana, kun ei ollut autoa ja liikuttiin hevosilla Suomessa ja niin edespäin. Mutta kuten sanottu, on yleensä aika monesti värittyneitä, että pitää osaa sitten vähän purkaa sieltä jotain ulos, että kaikki oli sillä lailla paremmin ja Pirjakin sai apteekista ja niin edespäin, niin kyllä sieltä yleensä pystyy ehkä poimimaan, että mikä on se todennäköisesti ehkä neutraalimpi kuvaus siitä ajankohdasta. Kuuntelemalla, niin syntyy hyvä. Kyllä nuorilta oppii paljon, mutta mulla on taas kokemusta ja mä oon tehnyt paljon asioita. Tästä tulee semmoinen hyvä sekoitus. Tää on ihan pimeetä, tää vastakkain asettelun rakentaminen. Sen pitää loppua. Kokemus ei myöskään ole samanarvoista, koska vaikka joku on 80-vuotias, niin ei se tarkoita, että se osaa esimerkiksi paremmin piirtää kuin joku 15-vuotias. Jos se 15-vuotias on voinut saada enemmän kokemusta piirtämistä kuin se 80-vuotias, niin tämä on vähän aina omituista, että ei vanhoilla ihmisillä tule jotain automaattista oikeata vastauksia sen niiden kokemuksen kautta. Ne voi esimerkiksi olla 70-vuotiaanakin ihan vitun paljon enemmän kujalla politiikasta joku 15-vuotias tyyppi. Et se riippuu ihan tässä, minkälaisia ihmisiä ja minkälaista asioista niillä on kertonut sitä kokemusta. Tai joku elämänviisauskin. Et jollakin 60-vuotiaalla voi olla ihan paskoja parisuhdeneuvoja, aivan päin helvettiä. Tai ihan paskoja ihmissuhdeneuvojakin. Et se riippuu ihan, miten se on itse elänyt sen elämänsä. Ehkä sillä voi olla kokemusta sillä, tai niin kuin, että se pystyy antaa niitä neuvoja, ja sitten kaikki voi olla se, mä ajattelen vaan tuon toisinpäin tuon neuvon, niin toi on varmaan hyvä neuvo. mä kyllä yleensä kuuntelen aina, mikä se argumentti on ja mitä sanotaan, ihan sama kuka se henkilö on. Ei se vanhuus itessään tuo mitään auktoriteettia sanoa, mitä asiat on. Toki joku semmoinen, että minkälaista olla vanhus Suomessa, niin joo, okei, sen mä voin ottaa aika annettuna. En mä rupea sitä kyseenalaista, en mä ole vanhus siitä, en mä voi tietää, minkälaista olla vanhus Suomessa. Silloinkin mä todennäköisesti kuuntelisin useamman vanhuksen mielipiteä, minkälaista olla vanhus Suomessa, koska se yksi kertomus voi olla aika värittynyt. Mutta joo, se on ehkä semmoinen tapaus, mikä tulee mieleen, että siinä voisi luottaa siihen. Nyt. Yhteistyössä nämä hommat pitää tehdä ja yhdessä pitää rakentaa tätä maata. Ei niitä nuoria äänestäjiä saa sillä, että niitä kositaan. Ja pitää tehdä asiat asioina ja rakentaa kunnolla ja asianmukaisesti. Pitää tehdä asiat asioina ja rakentaa kunnolla asianmukaisesti. Hyvä lause. Tämä tarkoittaa jotain. Puhu suoraan asioista. Ei tämmöinen imagon rakentaminen ja tämmöinen nuorten äänestäjien hakeminen ei johda mihinkään. Nyt me ollaan semmoisessa tilanteessa, luottoluokitukset on aika lähellä laskua, korot on nousussa. Luottoluokitukset aika lähellä laskua. Mitä tämä tarkoittaa? Joku pamaus tulee kohta ja tämä talous ei voi jatkua tämmöisenä lainarahoitteisena. Talous ei voi jatkua lainarahoitteisena. Minkälaisena se jatkuu? Se puhuu niistä ennen muuta. Joo, kyllä mä sen tajuun, mutta niin kuin, mihin liittyen? Mikä? Missä? Mikä se tilanne on? Mikä on tällä hetkellä tilanne? Mihin se on menossa? Perustuen mihin? Miten talous ei voi olla lainarahoitteista? Mikä yritystoiminta ei ole lainarahoitteista? Mikä valtion talouden toiminta ei ole lainarahoitteista? Se on mielenkiintoisia pointteja. Kun
niin yritystalous ja valtioiden taloudet perustuu lainarahoitteisuuteen. Että mä ihan saa tästä kiinni, mitä Jallis yrittää sanoa. Tai se mitä tarkoittaa, että kun on niin hirveän tyhjiä laveita, niin niistä ei saa mitään otetta, että mikä se sisältö tarkemmin on. Yritän selittää, sä yrität selittää jotain, minkä mä tiedän jo. Ja siis siellä mitä, edelleenkin me puhutaan siitä, että niinku, et mitä tämä tarkoittaa. Jos sanot vaan, että luottoluokitukset heikkenee, missä, millä aikavälillä, kuinka nopeasti, mikä se tilanne tällä hetkellä, onko se kuinka merkittävä. Niin jos sä vastaa mihinkään näihin kysymyksiin, niin se on ihan nolla pointti. Mäkin voin sanoa, että konkurssi on huono asia yrityksellä. Mä oon ihan oikeassa siinä. Tai se välttämättä itse asiassa ole. Mä oon itse asiassa vähän väärässä siinä. Kuolema on huono asia. Näin sekään välttämättä. Mutta siis niin nämä tämän tyylisiä pointteja. Niissä pitää sen takia olla jotain sisältöä itsessään. Ja siis tämä tulee nyt sillään kontekstuaalisesti kaikesta siitä, että mitä Harkimo on sanonut. Että niinku se kaikissa näissä videoissa niinku pyöritään ihan täs, niinku, ihan vitun label pensselillä koko ajan ilman mitään sellaista substanssia. Ja sitten ollaan silleen, että poliitikot valehtelee ja no, populisteja ja muuta. Ja sitten mietitään silleen, mitä sä itse teet. Ja sitten kun se niinku, aina on pointti, on vaan sanonut, että talous on sitä ja sitä ja sitä. Ja me joudun ehkä olemaan vähän skeptinen myös siitä, että mikä on esimerkiksi valtionlainan niin kuin järkevyyden ottaminen tällä hetkellä, niin kuin, että onko se ollut tässä viime aikoina tosi huonoa. Nämä puhuu kukaan jostain romahduksista, mutta kukaan ei tiedä milloin mitä se tapahtuu. No, niin. Et siis se on semmoista ärsyttävää kuunnella, koska se on niin semmoinen perusretorinen tapa olla vaan sille, kaikki kuolee, kaikki romahtaa, kaikki kuolee, kaikki romahtaa. Sitä voi sanoa, että talous, yleensä oikeastaan talous, äärioikeistolla se on kulttuuri ja kaikki on jossain vaiheessa dekadentteja ja vetää orgioita. Nyt sellaisen käsityksen ikäryys kuvittelee, että luottoluokituksen sanoo valtio. No, jos sä kuuntelee, mitä mä sanon, niin se on sun ongelma. Tulee joku toinen kerta takaisin, jos sä pystyt kuuntelemaan, mitä mä sanon. Voi vasemmistollakin sanoa, että vasemmistolla se sit voi olla just se, että, niinku, että me kaikki kuollaan, että ei mitään tehtävissä ilmastonmuutoksen suhteen tai mitä tahansa tällaista. Et se on tehokas keino saada ihmisiä kuuntelemaan, mutta siihen pitäisi olla vähintään yleensä jonkunnäköinen peruste, että mihin se perustuu. Eikä vaan sillä, että joo, me kaikki kuollaan ilmat kertoo, että millä tavalla, missä aikavälillä muuta. Samaa on nähty myös koronassakin. Että saatetaan yliampua jotain tiettyjä asioita, niin kuin vaikka long covidin suhteen. Ja en tarkoita sillä, että long covid ei minkäännäköinen ongelma, mutta on vähän saatettu ikään kuin hyppää liian nopeasti johtopäätöksiin sen asian kanssa. Me ei voida vaan lainata ja pitää tätä taloutta kunnossa. Nyt meidän pitää oikeasti miettiä, miten me aletaan rakentaa tätä. Näin tämä ei tule toimimaan. En ymmärrä, mitä ajetaan takaa tämmöisillä boomer-lausunnoilla ja näillä vastakkainasetteluilla. Niin me ei voida ottaa loputtomasti lainaa. Tulee niin aika monessa videossa sillä riippumatta siitä aihepiiristä suurin piirtein. Mihin tämä johtaa? Tämä johtaa päin seinää. Tämän pitää loppua. Hyvin sanottukin. Kiitos Jallis. Loistava jätkä, juu. Hyvä ja vakava kannanotto. Tätä mä en tiedä, mitä tulisi lukea. Nyt selkeästi tämä boomerittu, mitä se tarkoittaa. Silkkaa haukkumista. Jos sä oot todellisuudesta vanhus, niin sitten ehkä kannattaa reflektoida.